Terve! Tällä kertaa on mulla tässä aiheen tynkänä New Hollandin valot, tai siis työvalot, tuohon nokalle. Nimittäin itse joutunut aiheeseen perehtymään, kun ostin tämä New Hollandin, niin jotta siihen saa tänne nokalle niin kuin aika hyvin mun mielestä vallassa tässä on ajovalot. Nämä tarttis kyllä nekin koko umpiot olla uudet, mutta mä otan kyllä siihen, että saa koko hommat ledinä. Niin näihin saa vaihdettua sisälle ledivalot tonne maskiin. Tällä toisella puolella, täällähän on vaan peitelevy, niin kuin oli tuossa toisellakin puolella alun perin. Ja siellä on johdotus valmiina, että ei tarvitse muuta kuin pistää kiinni ja niin. On ihan hyvä oloinen valosarja. Se on vaan toiselle puolelle niin laitettu, että pääs kokeilemaan, että onko niistä mitään apua. Ja kun mä tilasin ensin 2 vaan, kun mä ajattelin, että siinä ei ole, mutta siellä olikin ne johdot sitten valmiina, niin. Näitä saa varaosaliikkeestä näitä. Tällaisia valoja on mun mielestä useammalla niinku on muistaakseni tämä on IKH-versio, sitten oli Jussinmäellä samanlainen ja Öllös ja vai mikä nyt onkaan, niin kaikilla on omansa. Se on varmaan, en tiedä onko justiinsa sama valo vai onko niissä ero, sitähän ei tiedä. Tässä on, kyllä tässä oikein, tässä IKH-versiossa luku on CRX. Mutta tällainen, siellä on korvakkeen noin valmiina, jotta sen saa sinne laitettua tosi alkuperäisten nokkatyövalojen tilalle. Minusta aika näppärät setit ja siellä on sitten tiivisteet. Tämä isokin muistaakseni kumminlätkä, niin tämä on tämän tiivisteen takia vaan ilmeisesti tämä pienen tässä reunalla. Ja siinä on tosi, johdot sopii suoraan kai, ei tarvitse mikä tuohon on laitettuna, niin ollenkaan. Sellaisia pakettia. Ja tuskin millekään, no en muista hintoja, mutta siinä 70 hujakolla oli kaikki kappaleelta, tai ainakin nämä oli, että kyllä mä ollut veikkaisin, että ne muukin aika lähelle on. Että sellainen valokotkotus. Tässä nyt on, ja muutakin tällä mun kameralla niin on vähän vaikea niin kuin pimeässä. Ei tällä pysty oikein pimeässä silleen ottaa, jotta näkisi oikein vielä kunnolla, mutta sen voi sanoa, jotta kun tässä on nyt tässä, missä oli ennemmin peitelevy tässä keskellä. Se valaisee tonne eteenpäin, vaikka siinä on tämä putki eessä. Tästä etukurmainen suojaputki. Siltikin se valaisee paremmin kuin nämä omat pitkät päällä nuo ajovalot. Niin. Se kertoo vähän, että kohtuu hyvin kirkkaus. Ja tässä sivulle päin valaisi vasta ylemmä, niin tämä häiritsee melkein enempi tämä rauta, etukurmaajan rauta siinä. Niin. No tässä se näkyy paremmin tämä, niin se häiritsee enempi sitä. Mutta. Joo. Ja sellaista mä oon tässä miettinyt, jotta jos joku osaa mulle sanoa, että näkyisiköhän tämä nyt, on jo aika hämärää kyllä. Tuolla on tuo kopi
pohjaanlyönti, niin tässä nojaa tuo koppi koko ajan noiden kumityynyjen päällä, että onko sieltä niin kuin kävin niin kuin lähtenyt noista jousista hönkä pois, jotta pitäisikö se olla ylempänä. Näin mä ainakin olettaisin, että kuuluisi olla ylempänä ja sitten vasta lyödä pohjaa, niin kuin yleensä pohjaan lyöntikumi on. Mutta tosin niin sellainen siinä on. Ja orbitrooli tähän vaihdettiin, ohjaus oli aika hassu ja muuttui heti aivan oleellisesti, että nyt se on kohtuu hyvä ajaa. Ja tuo vasen takavalo, se nyt mulla tulee varmaan nyt perjantaina, pitäisi tulla uusi siihen, kun se on vähän hajalla ja se ei pala. Sitä en tiedä kuinka pitkälle joutuu johtoja kattelemaan sitten, jotta löytyy virta sinne. Vilikku ja jarru toimii. Ja tähän mulla on näihin vyötärövalot on laitettu uudet tänne eteenpäin, niin nekään ei toimi, ne vähän vilikuttaa, että itse veikkaisin, että olisi mahdotushäikkiä, mutta se selviää sitten, kun ottaa ne johdot sitten oikein, että minkälainen prosessi siinä sitten virran etsimisessä on. Tai sitten se maadotuksen. Maadotuksen ne voi ottaa vaikka kopin nurkasta, jos sikseen tulee, mutta aika näyttää. Aika näyttää sitten. Joo, mutta tällainen. Tällainen, no tosin niin. Jotta. Mutta hyvä, kun tuollaisia on alkuperäisille paikoille. Mutta voi vielä, kun tulisi tuo koko valopaketti, että saisi tuo pitkä ja lyhkäse ilman mitään muunnossarjoja, että senkin saisi ledille. Eikö sellainen joskus vielä tuu? Niin, ja jos sellainen sattuu jossakin olemaan, niin voi kyllä kiinnostaa, että mistä saatte. Kertokaa, jos jostakin sellaisia saa. Mä en ole itse ainakaan löytänyt toki. Kun ei sitä ikää tiedä, jos jossakin olisi, mutta ei ole vaan itse osannut etsiä tai kysellä. Niin. Mutta sellainen. Ei mulla tässä tällä kertaa tämän kummosempaa. Ei muuta kuin moro.